Tervehdys, sehän on leuka tässä ja juomatestiä pukkaa, lonkerotesti. Moni on toivonutkin, että tekisin tällaisen ja teen sellaisen Olvin lonkeroa. Testataan Alecoq Gin Longdrink Citrus Splash. Tää on, tölkki on ainakin tommonen hyvin houkuttelevan näköinen. Siinä on raikas kuviointi. Kuitenkin tuote on nyt sellainen, mitä en välttämättä olisi ihan omaehtoisesti noin tuosta noin vaan mennyt hankkimaan. Joten olisin voinut menettää jotain hienoa, tai siis jotain hienoa jäänyt kokematta, mutta koska moni on tätä toivonut testattavaa, niin testataan nyt pois. Ja näin paljon kävin tänään ostamassa sellaisen kovan City Marketista. En muista paljon maksoja, varmaan mitään. Tänäkään paljon mitään. Vesi, sokeri, gini, hiilidioksidi löytyy totta kai. Mutta ei mitään muuta, siis täällä on aromit ja stabilointiaineet ja tämmöiset, niin kuin noita löytyy, mutta ei ole sellaista mitään sitruunajutskaa suoraan lisätty, mutta ei se mitään, 5,5 ja ihan kivan näköinen on purkki. Maistetaan pois, mulla on lasi, jossa onkin jo pari jääpalaa, tää on ihan ehdottomasti tämmönen kesäinen juoma, niin pitää siellä olla jäite. Aika semmonen esanssinen limonaadimainen tuoksu tulee tuolta ja väri on oikeastaan aika pitkälti sellainen kuin osasin, miltä ei odottaakin. Limeinen, kesäinen, kepeä, helppo. Siinä se nyt viimein on. Upean värinen kyllä. Mitäs tässä muuten oli tuot sokeri? Nämä on usein pilattu sille, että ne on liian makeita. Tällä on. Mitäs täällä on? Sanotaanko tässä? Ei tässä on noita määriä muuten laitettu ollenkaan. No, mitä? Maullahan se ratkeaa myöskin. Olin ehkä kieltämättä vähän ennakkoluuloinen tämän kohdalla, mutta pakko myöntää, tää on raikas. Tää on hyvä makunen. Tää on oikeasti tosi hyvä. Ginistä tulee kyllä semmonen kiva pieni votmasu tohon. Se ei ole liian voimakas. Jos ei tykkää ginin mausta, niin tää ei varmaan ole sittenkään mikään ylitse pääsemätön. Tää on raikas, mutta on se sittenkin ihan vähän liian makea. Ei paljon, mutta vähän. Ja tässä kyllä ehdottomasti saisi olla jotain oikeita makuja eikä pelkkiä aromeita, mutta toimii hyvin. Mä ajattelin, että tässä on joku semmoinen vähän turhan painostava ja semmoinen liian teenäinen maku. Mutta on se liian makea, valitettavasti se on vähän liian makea. Tuoksu ei ole niin houkutteleva kuin maku on. Mutta aivan mukava juoda. Nythän on vähän pilvisempi sää tällä hetkellä, mutta täällä on tosi lämmin. Jääpalojen kanssa tämä jumalista toimii mukavasti. Tämähän on hyvää, pakko myöntää. Tämä on niin hyvää, että heitetään pisteeksi tälle 7.1. Nousee aika ylös. Nousi reilummin, josta se olisi vähän enemmän kunnollista makua. Sanotaan näin, että enemmän makua ja happamuutta, että saa sellaisen sitruksisen kirpeyden tähän vielä vähän niin kuin voimakkaammin. Tai sitä tässä ei juuri olekaan, mutta on tässä sitruksista totetta kyllä. Nätinvärinen virvoke. Kiva, että tässä on suositeltu tällaista tuotetta, joka olikin sitten loppujen lopuksi aika hyvän makunen. Mulla oli kieltämättä vähän ennakkoluuloja tätä kohtaa, mutta kyllä toimii. Vähän kirpeyttä, vähemmän makeutta, makua lisää. Se olisi ihan järjettömän hyvä, mutta on tää näinkin oikein hyvä. Kiva setti. Toimii. Ei voi muuta sanoa kuin toimia. Myöntää, että nyt se oli paljon parempaa kuin osasin kuvitellakaan. Mutta se oli hei siinä. Kiitos kun katselitte tämän videon. Ja pakko tähän loppuun kuitenkin sanoa, että ehtä gin tonic on parempi.